Moi ja tervetuloa meidän kaupunki viikonloppuun. Tänään on sunnuntai. Eilen oltiin käymässä pitkästä aikaa Kannonkoskella taas Manun vanhempien luona ja meillä oli kyydissä Manun tittatyttö ja sitten sen sisko myöskin tuli samalla kyydillä, niin oli semmoinen vähän isompi poppo meidän pikku autossa ja kaksi koiraa ja 4 ihmistä. Olihan se vähän tiivis tunnelma, mutta kyllä me mahdottiin ihan hyvin. Joo, siellä meni eilinen päivä tosiaan ihan mukavasti ja tänään sitten on tämmönen kotipäivä meillä. Mä vähän viimeistelen mun video, mä en ole ehtinyt vielä julkaisen. Mä yleensä sunnuntaina aina aamusta olen julkaissut mun videoita. Mutta tällä viikolla oli niin kiireinen työviikko, että mä en oikein kerennyt viikolla sitä tekemään. Ja tossa joku ilta mä kerkesin jonkun hetken tekemään ja nyt se jäi se viimeistely vielä tähän päivään, että mä sitten laitan sen julkaisuun heti, kun mä saan sen nyt valmiiksi. Joo, tää viikonloppu on nyt tämmöstä kotipuuhastelu tässä niinku muuten. Me ollaan siis itse asiassa jo pakattu jonkun verran, tuolla on vähän laatikoita jo. Ja sitten meillä alkaa homma tulee siinä vaiheessa tuon muuton kanssa, että me varmaan päästään niin kuin remontoimaan jo heinäkuun alussa. Että mulla töitä on kyllä tuonne heinäkuun loppuun asti täällä Jyväskylässä, mutta tosiaan päästään niin kuin vähitellen remontoimaan jo heinäkuun alussa näillä näkymin. Että asiat on lähtenyt aika kivasti etenemään, että saadaan noin viralliset osuudet tuosta varmaan hoidettua ehkä nyt tulevana maanantaina, viikon päästä maanantaina. Voi olla, että päästään tekemään jo lopulliset talokaupat. Ja sit meistä tulee talonomistajia taas. Tosi kivaa, vain niin innoissani. Eli sit me päästään muuttamaan maalle. Eikä tarvi rampata enää tätä kaupunkia Sysmän väliä sitten. Että. Joo. Niin, meillä on sitten tosiaan pitää pakkailla aika paljon kaikenlaista ja sitten on vielä jännä nähdä, että tarviiko meidän maalata näitä seiniä täällä, kun mehän maalattiin. Siis me on nyt asuttu tässä kodissa niin reilun 2 vuotta ja silloinhan me maalattiin näitä seiniä tosiaan täällä. Ja kun tämä on asumisoikeusasunto, niin sit siinä on aina se, että kun ne käy tarkastamassa, että onko nämä liian värikkäät nyt nämä seinät vai onko ne riittävän neutraalit, että jännä nähdä, että joudutaanko me vielä maalaushommia, että sitten pitää maalaa valkoiseksi vaan nämä seinät takaisin, jos ne on sitä mieltä. Sitten mä näytän vielä täältä. Manu on täällä pakkaillut jo aika hyvin näitä tavaroita täältä kirjahyllystä. Niin. Se on ollut aika reipas tässä aina iltaisin. Mä en ole yhtään niin reipas iltaisin aina. En jaksa aktivoitua enää tämmöiseen, mutta täällä on kirjat ja paljon sellaista pientä sälää. Nämä viiteemmalaatikot on ollut tosi hyviä. Meillä ei nimittäin ole mitään muuttolaatikoita, eikä me mennä mitään vuokrata nyt tällä kertaa, koska sitten ne pitäisi palauttaa kumminkin ne muuttolaatikot. Niin viiteemmassa löytyy itse asiassa 3 eri kokoa. Ja nämä on semmoisia kasattavia, ne on tollaisessa nipussa. Ne on tolleen nipussa ja sitten ne on tosi helppo kasata. Kasata sitten ja tosiaan sitten ne voi käytön jälkeen niin taas purkaa ja säilyttää tolleen nipussa. Et sit jos joskus tarvii myöhemmin niitä mahdollisesti, niin näissä on tosi hyvä, kun näissä on ihan kantokahvat. Näissä on tälleen kantokahvat ja tämmönen kunnon kansi täällä, niin nää on tosi näppärä tuntusi. Tää oli nyt se keskikoko, tää meidän laatikko, mikä me otettiin. Niin, suosittelen, jos tarvii muuttoa tai tämmöistä, niin säilytyslaatikko oli tosi hyvin toimi noi sitten, ja niitä voi sitten jatkokäyttää myöhemminkin. Jeps, mutta sellaista tänään. Mä rupeen muokkaamaan nyt ton videon loppuun ja jatketaan sitten. Thank you.
ei kannata mennä ulos. No kun mä just ajattelin, että mä menisin ulos. Ei kannata nyt mennä. Mutta sieltä tulee ihan täysiä vettä. Ei kannata nyt. Täällä on ihana keli. Raikasta ja ei kuitenkaan liian kylmä. Joo, siis sade meni ohi, niin nyt on tosi kiva keli. Miten raikas. Miten raikas tää ilma täällä on. Mennään sitten tän. Mennään tänne rantaan. Aivan ihana lepposa keli nyt. On ollut niin monta päivää tosi tosi kylmää, niin ihana tulla välillä, kun on tämmöinen niin kuin pehmeä ilma. Raikasta ja lippeitä, ei tuule paljon. Vaikka ei mikään hellekään on. Meillä joku pulahtelee nyt. Mikähän lintu tuo on? En tunnista. Näin kaukaa. Olisiko se toi? Mikähän se oli? Ei nyt tuu se nimi mieleen. Ehkä se tulee vähän ajan päästä. Onhan täälläkin. Ihanat nämä maisemat, kyllä ei siinä mitään. Käki kukkuu tuolla. Ei varmaan kuulu kameraa ehkä, mutta... Mut kyllähän täällä kuuluu kumminkin tuon järven yli tuo liikenteen pauhu koko ajan. Sellainen kohina.
pakko syömään. Syömään. Oh jee. Oi oi, mun ruo on tehnyt mulle ruokaa. Nami nami. Nuudelivokkia tai jotain sellaista. Mm-hmm. Pistetä linssejä. Jaha. Oi ihana tuoksu. Inkivääri tai jotain. Istu. Saa.